rescue-koirista. Haluaisin puhua rescue-koirista. Rescue-koirathan on usein aika arkoja. Niillä voi olla semmosia kauheita pelkoja. Se voi olla ääniä tai se voi olla liehuvia asioita tai jotain tällaista. Meidän oma rescue-koira, niin se oli liehuvia juttuja. Eli esimerkiksi jos sulla oli pyyhe roikkumassa jossain tai lakana tai jotain, niin se oli pelottavaa. Monilla on semmoinen käsitys, että koska ne ovat arat ja reaktiiviset sillä tavalla, reaktiivinen yhdistetään usein negatiivisen asiaan, mutta kun mä nyt puhun reaktiivisesta, niin mä tarkoitan sitä, että ne reagoi nopeasti ja niillä on nopeita liikkeitä. Joko siitä, että ne pelästyvät, tai sitten siitä, että heillä on stressiä kehossa, joka voi myös ilmetä sille esimerkiksi kävelyllä, että yhtäkkiä saat semmosia niinku juoksuspurtteja ja näyttää siltä, että se tulee ihan puskista. Se voi olla stressireaktio, eli heillä on stressiä kehossa, joka purkautuu sillä tavalla. Niin monilla on sellainen käsitys, että valjaat on tässä se paras vaihtoehto. Ja mä ymmärrän sen ajatuksen, että sitä ajattelee, että jos sillä on kaulapanta, niin sittenhän se repii sitä kaulasta niin kovasti. Mutta tosiasia on kuitenkin se, että jos sulla on hyvä kaulapanta, esimerkiksi semmoinen puolikiristävä, niin sulla on parempi kontrolli ja koirakin huomaa sen nopeammin. Jos sillä on valjaat, niin sillä on tosi paljon liikkumavaraa ja ikään kuin sillä on aika paljon vastuuta siinä tilanteessa, koska sä et pysty kontrolloimaan sitä koiraa. Siinä on paljon tunteita, jotka tulee peliin, muun muassa sitä, että sinä itse voit kokea turvattomuutta, koska sinä et kontrolloi tilannetta, joka sitten taas heijastuu koiraan. Mutta sitten taas, jos sulla on kaulapanta, hyvä kaulapanta ja hihna, niin sä pystyt kontrolloimaan. Eli kun se koira riuhtoo ja tekee niitä spurtteja, niin sä saat kontrollin aika nopeasti. Tässä on erittäin tärkeää, että pitää suunsa kiinni ja toimii rauhallisesti ja määrätietoisesti. Sillä tavalla sä pystyt viestimään koiralle sen, että tässä ei tapahdu mitään. Ja koira tulee huomaamaan, että pahinta mitä siinä tapahtuu on se, että tämä nauha kiristyy, mutta mitään muuta pahaa ei tapahdu. Eli sinähän et ala huutamaan koiralle tai potkimaan koiraa tai lyömään koiraa. Eli mitään muuta pahaa ei tässä tilanteessa tapahdu. Jos sulla on valjaat ja koira riuhtoo ja menee, niin ensinnäkin se on siinä tunnetilassa tosi pitkään, joka sitten taas niinku vauhdittaa sitä. Ja se turvattomuus, mikä sinulle tulee varmasti siitä, kun sä et saa sitä kontrollia, heijastuu koiraan. Eli se koko tilanne pitkittyy ja siitä tulee turvattomampi koiralle. Eli tämä olisi erittäin tärkeää ymmärtää, että joo, se kaulapanta voi kiristää koiran kaulaa, mutta se on niin hetkellistä. Ja kun siinä toimitaan määrätietoisesti, rauhallisesti, eli ei katsota koiraa, eli me otetaan se tilanne haltuun ja rauhoitetaan sitä tilannetta, niin koira huomaa ja oppii todella nopeasti, että tässä ei tapahdu mitään pahaa. Oli se sitten se reaktio siitä, se reaktiivinen tilanne, siis mistä tahansa, niin kuin, että onko se sitten, niin kuin, että sitten tulee autoja tai moottoripyörä tai helikopteri tai jotain muuta, mikä pelästyttää koiraa, tai jos se saa joku tämmöisen stressipurkausjuoksu
jutskan, niin se tilanne rauhoittuu nopeammin sillä, että teillä on kaulapanta ja hihna siinä koirassa. Tää on mun neuvo, mikäli se ei mene yksi yhteen siihen, mihin sä uskot, niin se on sinun valitasi. Mä en pakota ketään toimimaan näin. Mä oon nähnyt sen verran koiria, jotka todellakin rauhoittuvat tästä ja missä taas valjaat pahentavat tilannetta moninkertaisesti. Niin. Tsemppiä.